Meillä on tänään ensimmäinen talk show -lähetys ja täällä on just käsikirjoituspalaveri meneillään. Viimeistellään kässäriä. Jee. Täällä voitetaan Oscari. Kyllä, vähintäänkin. Kyllä. Siis mun mielestä joku Boss-biisi olisi hyvä, niin koska se on kuitenkin tuleva pääministeri. Niin, toi on toi 50 Cent ehkä väärällä tavalla vitsi. Se tavallaan tekee niin. Sitä liian naurunalaisen. Niin. Ei se haittaa, että se on hauska, mutta... Mites mutta toi niinku... Nicki Minajin Boss Ass niin, Boss, bitch. Mä mietin sitä. I'm a boss ass bitch. Bitch. No, soittakaa se. Mulle tulee ainoastaan se. Mä haluaisin sen aina hatun mieleen. Ai mikä Eye of the Tiger? Hey, no sekin olisi ihan hyvä. Eye of the Tiger on siellä. No ei se. Se käy taas niin. Ja Antti Rinne. Aha, tää on hyvä kertsi. Joo, vielä toi kertsi. Kertsi. Niin tyhmää. Tasotti myös Katariina Sourille. Mitä se tää laittaa sille? Mitä? Pannaks tää sille mieleen? Ja sit toi Carole King and Antti Rinteelle. Ei, kyllä. Onks se liian vittelevä? On se, että jos me niinku laitetaan eka vieras ja sit se on tulee naisuhteessa puhuis, kun laitetaan play with my pussy. Ja ei, niin se on se. Ei, se natural woman se tekee sit kauniin. Niin se on kaunis. No ehkä me laitetaan... Eikö se tuu kertsi? Eikö se tuu kertsi ollenkaan? Ei. Mennyt kummalliseksi tämmösi. No ei se nyt sit... Ei se oo kertsi ollenkaan. No niin. Mä en tajuu musasta mitään. Ei. Bileet on hyvät silloin, kun kaikki haluu yhtyä kertsiin. Kyllä. No? Mitäs sit keksitään? Mietikö se kävelisi tän tahdissa nyt kunakaan? Matula on mun mielestä tässä vaiheessa. No niin, varsin. Tästä se kävelee. Mitä täytyy aika sit... Tätetäänkö siitä ekasta iskusta? Tästä. Tää on musta paras. Mattila. Mikä tää on? Onks mä liian nuori? Tää on saksalaisen poliisin TV-sarjan yritys. Ah niin, okei. Okay. Totta kai. Mm. Eikö James Brown ei ole tarpeeksi tunnettu, mutta saksalaisen poliisarjan? Ei se oo. Mitä täällä? Mennään täällä. Onks upbeatti? Ha? Upbeatti. On hyvä. Upbeatti. Hyvä. Toi oikeesti hyvä. Laita siihen, kirjoita siihen kohtaan se, mikä se oli. Hans Doldinger. Aiotta Tigerin voi laittaa niinku kenen tahansa taustalle, niin se aistaa. Se toimii aina. Hyvä. Eli Anne Partage vai Klaus Doldinger. Hienoa. Tää on hieno. Tää on hieno tunnelibiisi. Ehkä koskaan. Atomic Garden.